Esprit täältä Helsinki. Can you move space? Nyt olen tällaisen Espritin hississä tällä kertaa. Ollaan tosiaan edelleen Helsingissä. Built in 2010. 1133 6 6 5 8 0. Kyseessä on tosiaan koneen hissi 2010 11366580. 8 henkilöä tai 630 kilogrammaa. Ja kerrokset 0 ja 1. Kakkonolkos. Mä tuon mä avain. Niin. Se saa yhdys lukua, mutta tanko näet my video at the first floor. Inspected by inspector, maintained by crew. Let's go. That's it.